Koripalloilija Lauri Markkanen https://www.hs.fi haku haulla koeri Lauri Markkanen on ehdolla kahdessa sarjassa, kun vuoden parhaita urheilijoita palkitaan urheilugaalassa https://urheilugaala.fi 18. tammikuuta. Markkanen on ehdolla läpimurtokategoriassa sekä urheiluilmiöluokassa. Läpimurrosta ehdokkaana ovat Markkasen lisäksi yhdistetyn mies Eero Hirvonen ohtetpsu.hs.fi hakuhaulla koery Eero Hirvonen pilkku rallikuljettaja Esa-Pekka Lappi ohtetpsu.hs.fi hakuhaulla koery Esa-Pekka Lappi. Urheiluilmiökategorian ehdokkaat ovat koripallomaajoukkueen nousu koko kansan suosikiksi ja Markkasen nousu fanien keulakuvaksi MM-kisoissa, elektronisen urheilun esports kasvu suomalaismiesten suosikkilajiksi ja maastohiihdon uskon palautus 5 mitalin avulla MM-kotikilpailuissa. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy lisäksi Markkasen debyytti Önba-parketeilla 17 pisteen voimin on ehdolla vuoden sykähdyttävimmäksi hetkeksi, kuten on myös koripallomaajoukkueen nousu 9 pisteen takaa voittoon Puolaa vastaan MM-kisoissa. Urheilugaalassa palkitaan näiden luokkien lisäksi taustavoima, urheilukulttuuri, vuoden urheiluseura ja Suomen liikkuvin kunta. Näiden luokkien ehdokkaista valitaan voittajat suuren raadin äänestyksellä. Urheilutoimittajat valitsevat vuoden urheilijan, joukkueen, valmentajan ja nuoren urheilijan. Vuoden sykähdyttävin hetki valitaan yleisöäänestyksellä. Kaikkien palkintoluokkien voittajat palkitaan Unopokaalilla.